Tervetuloa katsojat seuraamaan kaikkien aikojen kokkiohjelmaa, jossa kilpailijat Satusetä ja Keke kokkaavat tuomarille 3 ruokalajia. Jos ruokalajeista ei tule tuomarilta vähintään 3 tähteä, niin kilpailijat saavat kokea rangaistuksen. Ja jotta kilpailusta tulisi mielenkiintoinen, niin Satusetä ja Keke sulautuvat yhteen yhdeksi superkokiksi. Tämä on Satusetä Kitchen. Joo, naista herrat, ruoanlaitto alkaa aina käsidesillä. Laitetaan tosta vähän veitsille ja vähän... Oliko se suurmaa? Yhteistyö on tärkeää. Sitten ensimmäisen ruokalajin pariin me suunniteltiin, että me otettais vähän suomalaista herkkuu, näkkileipää, paistinpannulla, koska... Saadaan rapea paistopizza siihen. Oikein. Eli... Mulle suojalasit päähän, ettei tästä tossa vaarallisempaa. Meneekö? Nyt on hyvin. Aivan loistava. Mutta pannulle tarvitaan aina öljyä. Mutta koska meillä ei ole öljyä, niin me laitetaan tällä kertaa Kikkoman soy sauce. Eli otetaan siitä... Ei oo kaupallinen yhteistyö. Ei oo. Haluatko vähän maistaa? Maistuuko hyvältä? Mutta tästä otetaan vähän paistinlastaa. Just nyt jo haistaa sen tuoksun, mikä siitä... Ei niinku maistaa, sitä ei oo niin tarkka. Otappa vähän Mä sanoin, että Turun Batman saattaa tarvita vähän enemmän kuin vaan se yhä. Kyllä näillä mausteilla lähtee. Vähän he sekoitetaan. Mitä laitetaan? Ota ruokasoodaa, se on kova. Leivijauhetta. Leivijauhet. Se menee. Se riittää. Se on ihan hyvä määrä. Ei riitä vielä pizzamausta mukaan. Pizzamaustetta. Siitä. Kato, ei mene kaappi joku. Herkullista pizzamaustetta. Jokaiseen näkkileipään muistakaa laittaa. Hyvä. Ja tää ensimmäinen ruokalaji alkaa olla pikkuhiljaa valmista. Otetaan tarjoiluastia seuraavaksi. Sieltä. Turun Batmanille ensimmäinen ruokalaji lautaselle. Noin. Kyllä on herkullisen näköistä. Ja sitten pitää muistaa täytteet. Me ajateltiin, että Turun Batman on suuri kermavaahdon ystävä. Maistapa vielä, että se maistuu hyvältä. Aivan viska. Enempi parempi. Hyvä. Ja hyvät naiset ja herrat, ensimmäinen ruokalaji, näkkileipä, kermavaahto, gourmet, Italian mausteella on valmis. Katsotaan mitä Turun Batman on mieltä. Kohti arvostelua. Ruokaa. No. Ilmeisesti aika hyvää. Tää on niin raakaa, että tää melkein laulaa jotain Hakuna Matata. Turun Batmanin arvostelu ensimmäiselle ruokalajille. Kauheeta kuraa. 1/5. Päiväpilalla. Taitaa olla rangaistuksen aika. Eiku vaan lastasta persuksi. Satusetä on sanansa mittainen mies, joten seuraavaksi vuorossa on rangaistus siitä, että Turun Batmanin makunystyröitä ei miellyttänyt äskeinen ruoka. Kovempaa! Ei tunnu missään! Ai! Ja sit siirrytään toisen ruokalajin pariin, nimittäin legendaarinen hernekeitto. Ja kaikki, jotka on ollut Intissä, niin tietää, että miten herkullista sitä pystyy tulla. Ensinnäkin meillä pitää olla pakasteherneitä. Totta kai niiden laatu pitää eka testata, että se on niinku tarpeeksi hyvää. Mitä mieltä on Vireitä. Turha noita kaataa sinne, kun sä heität sen koko pussin sinne. Sit pitää muistaa mausteet laittaa. Ota vähän BBQ-soossia. BBQ-soosi. Heitetään vähän siihen. Näin nikkäästi. Sitten suolaa pikkusella kädellä näin. Me ollaan vedettiin soijasoosia tohon
Ja Turun Batman tuntuu tykkäävän tosta alkupalasta. Kun siinä on vähän soijakastiketta, niin miksi laittaa vähän sitäkin? Toimiva kombo. Kermavahti tekee kaikista parempaa, niin pitää vähän heittää sitäkin sinne. Ja vähän kekelle. Joo, ja Pitää kyllä kekenää enää yhtään niin. seuraavaksi laitetaan pannu tähän näin. Kattilaa kiinni. Ja odotellaan tässä sellainen 5-10 minuuttia ja katsotaan sitten miltä meidän hernekeitto näyttää. No niin, ja hernekeitto alkaa pikkuhiljaa olemaan valmista. Kato, kuplii tolleen oikein herkullisen näköisesti. Laitetaan oi kun roiskii. Se alkaisi olla siinä, annetaan Turun Batmanille maistiainen. Katsotaan mitä Turun Batman on mieltä Satusiden hernekeitosta. Ja sellainen keissi kyseessä. Miltä maistuu? Hernekeitolta. Söi! Musta tuntuu, että tossa oli muovia. Mitä mieltä saat siitä? Onko hyvä? Se on vaikea sanoa millä mies onnistuu, mutta jotenkin te onnistuitte pilaamaan hernekeiton. Tää maistuu hernekeitolta, johon 2 äijää vetänyt tikun niitten omaan sit ne on vetänyt ja sit sekoittanut sitä vähän tänne sekaan. Sit ne on ottanut vessasta jotain siihen ja käynyt liottamassa sitä johonkin veteen ja sit se on ihan pasteja ja Eli 2/5. seuraava rangaistus on Fruit Ninja, eli meillä on tässä veitsi ja kohta tulee hedelmiä ja katsotaan miten Keke ja Satu sitä selviää. Kato, vedettiin puoliksi. Todelliset Fruit Ninja. Satuset aamuttelee. Sitten päästäänkin kolmanteen ruokalajiin eli jälkiruokaan, joka on todella mehevä pannukakku. On hyvä. Meitsillä on tässä mummon resepti, pannukakun ohjeet ja aloitetaan 2-3 kananmunaa. Tää on ainoa oikea tapa rikkoa kananmunat on se, että tulee vähän kuoria tänne, mutta ei se haittaa, otetaan pois. Näin saadaan kaikki kananmunat erittäin nätisti. Nooi. Ai. Kananmunat vuotaa Satusedän niskaan. Tapa tästä roiskuu. Seuraavaksi meillä on täällä... Otetaan vähän vehnäjauhoja. Maitoa. Tarkoitin, että otetaan maitoa seuraavaksi. Laktoositonta. Sitten laitetaan 1 litra maitoa. Tämähän on litran purkki suoraan. Litran mitalla. Vähän. Anna yks mulle. Joo, hyvä maito on. Suomalaisia lehmiä hyödynnetty. Ja seuraavaksi laitetaan vehnäjauho. Eli 5 desiä vehnäjauhoa. Nyt pitää olla tarkkana. Pateralla 1 desi noin. Ja tähän pitää sekoittaa välillä. Jos sä sekoitat sillä toisella kädellä, Joo, alas se on valmistunut. niin meitsi hoitaa tän. Kato, äiti opetti, että tälleen vähitellen pitää laittaa. Sitten vielä 3. Ja sitten viimeinen. Hyvä. Kotitalous olikin Satusenen yksi lempiaineita koulussa. Seuraavaksi laitetaan sokeria. Tää ei oo sit niin tarkka, annat vaan anaa sit. Joo, se on hyvä. Noin. Turun Batman on suuri suolan ystävä. Ohjeessa lukee teelusikka, mutta me laitetaan kyllä 2. Joo, ehdottomasti. Mieluummin överit kuin vajarit. Sulla menee puolet ohi, hyvä mies. Sitten meillä on öljyä 0,5 dessia. En kyllä tätä halua maistaa. Tiedän kyllä mitä rypsiöljy maistuu, mutta sen takia herra Keke on tässä maistajana. Hyviä kaloreita, hyvät kalorit talteen. No nyt kun vahvempi käsi heilu, niin kyllä vaan kaantuu. Noin. Taikina alkaa olla sillä valmis. Seuraavaksi Einin paperi tässä. Hyvä on 4 kädellä pelata, kun voi samaan aikaan tehdä tätä. Maistetaan vähän. Vähän ehkä voi sokeria laittaa lisää. Extra kaloreita. Sokeri on ihan hyvää ainetta. Kun sitä tykkää vähän reilummalla kädellä laittaa sitä. Oi! Ei nyt öljyt kaatu! Mummon resepti meni kyllä nyt siinä. No, rapatessa roiskuun. Kun tätä taikinaa on pysynyt hyvänä ja sokeria riittää. Hyvältä näyttää taikina. Hei, me ei ollut muuten laittu uunia päälle. Noniin. No, me otetaan, että uuni on 200 asteessa ja sitten me laitetaan... Me ei tarvii ottaa, laittakaa vaan. Anna vaan.
Laitetaan se kohoamaan. Mulla tuli. Sisään vaan. Seuraavaksi laitetaan pannukakku uuniin. No, näin. Oikein nätisti uuniin. Ei kun meneekö se kohoamaan? Siihen. Oh. Nyt sinne menossa. Sitten uuni kiinni. Ja se on jälkiruoka tehty. Nyt vaan oottelemaan. 2 hours later. Näyttääkin siltä, että pannukakku alkaa olla valmiina, kun on niin hyvä tuoksu keittiössä. Ja onhan se muuten hyvän näköinen. Katsotaan mitä Turun Batman on mieltä meidän pannukakusta. Hyvää ruokahalua. Pannukakkua ja kermavaahtoa. Raakaa saakeli. 0/5. Ei vissiin tainnut pannukakkukaan kelvata, kun ollaan 3. rangaistuksen äärellä. Nimittäin kermavaahtoa naamaan. Voitte suorittaa. Kiitos, että katsoit tämän videon. Paina peukkua ja tilaa kanava. Ja Satusta ei enää koskaan kokkaa yhtään mitään. Oli muuten viimeinen kerta. Eikä kokkaan.